Hyvää iltaa minun puolesta. On ollut mukava kuunnella tässä näitä alustuksia ja tätä keskustelua. Niin vielä tämmöinen aihe tähän loppuun. Ilkka sanoi, että ei ole terveydenhuollon alan ammattilaisia, mutta ehkä uskallan nimittää itseäni sellaiseksi ja voin ehkä vetää tuolla sitten semmoisia johtopäätöksiäkin, mitkä näen, että mitkä on niin kuin niitä riskejä terveydelle ja hyvinvoinnille. Ja oikeastaan siis nyt olen kerännyt tähän esitykseen näitä tietoja ihan kansallisista instituuteista, Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen, Työterveyslaitoksen ja Ruokaviraston nettisivuilta, lähinnä niistä niin kuin raskasmetalleista ja niiden terveysvaikutuksista. Ja sitten tässä esityksessä on nyt siitä pölystä, mistä oli aiemmin niin kuin jo ajatuksia, niin näytän siitä vähän kartallakin. Ja sitten näistä muista altisteista, mistä Anttikin on kertonut, melua ja ne niin kuin tavallaan tärinät ja ne räjähdykset ja muut, niin ne ehkä menee täällä niin kuin asukaspuolella niin sanotusti niin viihtyvyyshaitan puolelle, mutta sitten siellä itse louhoksella ne olisi sitten semmoisia niin kuin työterveyshuollon altisteita, mitä sitten pitäisi seurata, mutta niitä mun esityksessä ei ole, ja niistä ei itse asiassa ihan hirveästi semmoista niin kuin tutkimustietoa en löytänytkään. No tätä käytiinkin, mutta että ehkä täältä nyt nuo punaisella olevat niin kuin nostasin, eli tavallaan mitkä on niitä terveydelle haitallisia tai riskaapeleja niin kuin aineita, niin kvartsi, sitten se sulfidimineraali ja tavallaan siellä mineraalissa olevat raskasmetallit. Ja käsite raskasmetalli tarkoittaa tuossa mainittuja metalliyhdisteitä, on alkuaineita kaikki, ja niillä on todettuja haitallisia vaikutuksia ympäristöön ja terveyteen. Ja esimerkiksi kromi ja kupari ja seleeni ja vastaavat on sitten myös hivenaineita, eli niitä tarvitaankin, mutta niitä saadaan sitten ravinnosta se määrä, mitä me niin kuin elimistöön tarvitaan. Et sitten jos se tulee niin kuin muualta, niin se on haitallista. Mutta periaatteessa siis raskasmetallit, että vaikka nyt ei olisikaan mitään louhosta, mutta että on se semmoinen mustaliuskealue, niin sieltä nyt sitä raskasmetalleja ja niitä niin kuin haitallisia aineita tulee sinne ympäristöön, mutta niin kuin ihan eri mittakaavassa sitten kuin jos olisi kaivos siinä alueella. Ja tällaiselta se nyt ehkä voisi näyttää, mitä kotona tarvitsisi siivota. Siis tässä nyt lähinnä niin kuin otetaan tämä pöly nyt huomioon ja sitten se, että on olemassa siis asumisterveysasetuksia, jotka asettaa myös niin kuin, terveydelle ja niille haitallisille aineille tiettyjä raja-arvoja ja että mitkä niin kuin sisäilman tai justiin sen asumisviihtyvyyden kannalta niin on tärkeää ottaa huomioon. Otsikossa lukee, miten myrkyt kulkeutuvat. Tämä on siis, oli se sitten mikä tahansa myrkky, niin periaatteessa tällä tavalla ne niin kuin, että ne joko hengitetään tai syödään. Ja jos se on liuenneena niin kuin myrkky tai nyt tässä tapauksessa raskasmetalli, niin veteen, niin sitä juodaan. Tai että jos se on mennyt vesistöihin se raskasmetallipäästö, niin sitten kaloja syödään. Ja joskus ihan se ihon kauttakin voi nuo metallit imeytyä. Mutta tässä nyt on niin kuin oikeastaan, että ne pienhiukkaset, niitä on olemassa semmoisia niin kuin erilaisia kokoja niille pienhiukkasille, niin on olemassa semmoista, jotka menee niin kuin syvälle keuhkoihin ja sitten jotka jää tuonne ihan hengitysteihin
tai nielun alueelle, niin niitä niin kuin jaotellaan, ja sitten se oikeastaan ne ihan pienimmät hiukkaset on ne vaarallisimmat siellä, kun ne menee sinne syvälle. Ja tässä nyt oikeastaan tuommoista niin kuin löysin täällä oli se, että jopa 50 kilometrin päähän pöly kulkeutuu, mutta että siihen vaikuttaa juurikin sitten tämä maanmuoto. Tässä ollaan tässä niin kuin oikeastaan vähän tälleen niin kuin laaksossa, että niin kuin se voi vaikuttaa. Sitten ne, että kaivosalueen pölyntorjuntakeinot, säät vaikuttaa siihen, että miten se pöly kulkeutuu. Ja huomattavaa on se, että se liikenne olisi sitten sen kaivosalueen sisällä olevaa liikennettä tai sitten, että on niin kuin vaikka kantatie tuossa vieressä, joka kuljettaa sitten sitä pölyä, niin ne voi mennä hyvinkin pitkille alueille. Mutta että 1-24 kilometriin löysin tutkimuksia, mitä on niin kuin katsottu, mutta ne on siis tosiaan alueita ympäri maailmaa, ja sitten se, että siellä se maanmuoto on erilainen. Mutta sitten oli semmoinen tutkimus, kun tässä on itse asiassa tässä on keuhkot, ja keuhkojen siellä on niin kuin, henkitorvi, ja sitten menee keuhkoputket keuhkoihin, ja sitten täällä on nämä pienet keuhkorakkulat, jotka sitten sinne menee ne pienimmät hiukkaset, ja tavallaan sinne asti pääsevät hiukkaset on sitten sitä haitallista pölyä. Niin sitten oli yhdessä tutkimuksessa oli tällainen niin kuin 2 kilometrin puskurialue, ja sen taisi Anttikin mainita sen 2-3 kilometriä suunnilleen siihen niin kuin, se oli mutuheitto. Niin, no, mutta nyt oli myös tutkitustikin sillä tavalla. Ja tuossa on nyt tuohon mastolta suunnilleen se 2 kilometriä, eli tavallaan, että jos tuossa olisi se avolouhos noilla tienoilla, niin kyllä se pahimmat pölypäästöt olisi myös tässä Kirkonkylän alueella. Ja tässä on ihan THL:n sivuilla on siis niin kuin, tästä niin kuin vesistöriskistä ja terveysriskeistä niin on oma nettisivunsa, ja siellä semmoinen ihan sinne voi käydä tutustumassa, mutta tässä on hyvä kuva siitä, että miten ne myös kulkeutuu sitten vesistöjen mukana, eli jos siinä on nyt se Kehryttyjoki siinä, niin kyllähän se sinne Kehrytyn järvellekin tulisi nuo päästöt sitten. Ja oikeastaan tässä nyt lähtee sitten nämä haitalliset aineet, eli mitä niin kuin voi ajatella, että mitä siellä niin kuin malmin louhinnassa tulee. Kvartsipöly, eli ihan se pöly, mitä myös tulee, kun keväällä otetaan noita hiekkoja tuosta tienpinnasta pois, noita hiekotushiekkoja, niin siellä on kvartsipölyä. Ja tuo niin kuin tavallaan tuommoisen työntekijä- ja yrityspuolen tai niin kuin työterveyshuollon haitalliseksi tunnettu pitoisuus, eli millä tavoin työntekijä saa altistua kvartsipölylle, niin siihen on tuommoinen niin kuin arvo sovittu, mutta tiedetään kuitenkin, että se kvartsipöly voi sitten myös minimaalisella altistumisella, eli tavallaan myös alle tuon pitoisuuden arvolla sairastuttaa. Mutta oikeastaan siis se, että kvartsipölyn aiheuttamat sairaudet on tämmöisiä sitten pitkäaikaissairauksia ja pitkän ajan kuluessa kehittyviä juttuja, mutta kuitenkin niin kuin todella vakavia sairauksia. Ja kivipölyn osalta myös sitten ne asbestikuidut on muistettava, että sitäkin on siellä niin kuin kiviaineksessa, ja tästä vähän alaspäin Tuusniemelle, niin siellä on Paakkilan kylä, siis, ja siellä on se Suomen ainoa asbestikaivos ollut, mutta että silläkin on hieman huono historia, ketkä sen tietää. Arseeni, syöpävaarallinen aine. Siis nämä on siis myös pieninä pitoisuuksina näitä
raskasmetalleja, että vaikka siellä pää niin kuin komponenttina olisi niin kuin nikkeliä tai kromia tai kobolttia tai muuta, niin nämä ainekset on siellä mukana pieninä määrinä. Ja sitten kun ajatellaan pitkäkestoista altistumista ja semmoista niin kuin päästöjen kasautumista ja ihminen kuitenkin siellä niin kuin, ruokapyramidin huipulla, niin on sitten se, joka saa niin kuin ison määrän, olisi sitten kasviksia syömällä tai kalaa syömällä tai niin kuin tavallaan siellä pölyn joukossa tulee, niin näitä löytyy. Mutta näissä on ehkä sillä tavalla kategorisesti, mitä löytyy ja mitä terveyshaittoja niistä tulee. Elohopea. Siinäkin tarvitaan sitten, että se bakteerit muuntaa sen metyylielohopeaksi, joka on sitten orgaaninen yhdiste, joka imeytyy tavallaan elimistöön. Kromi, 6-arvoinen kromi on tämmöinen niin kuin suuren syöpäriskin omaava. Ja itse asiassa mulla puuttukin tässä kohtaa, niin oli vielä se koboltti, joka on vähän tämmöinen kromin tapainen alkuaine, niin silläkin on vastaavia vaikutuksia, mutta ehkä myös tuo lisääntymisterveellisyys tai tuo hedelmällisyyden vaikutukset on niin kuin voimakkaammat ja selkeämmät, että se laskee hedelmällisyyttä. Ja itse nikkeli allergisoi, herkistää hengitysteitä ja pitkäaikainen altistuminen nostaa sitten hengitysteiden syöpien riskiä. Lyijyä on, ja lyijypitoisuudet nyt varmasti on, kun on lyijytöntä bensaa, niin ne on tippunut paljon, mutta että sitten jos mennään louhimaan kiveä, niin sitten sieltä löytyy myös lyijyä, joka on sitten tavallaan tämmöinen luihin ja sisäelimiin kertyvä raskas metalli. Terrafamella on aloitettu se uraanin kerääminen, ja koska siellä sitä uraania on niin kuin hyvä määrä ja sitä, oliko se nyt 9 kuukauden annos saadaan Olkiluotoon niin kuin, tai niin kuin 9 kuukauden uraanimäärät saadaan sitten katettua sillä Terrafamen uraanikaivannaisilla. Mutta tuommoisia vaikutuksia pelkästään sillä alkuaineuraanilla, mutta sitten kun uraani halkeaa ja tuottaa maahan valkeaa, niin se hajoamissarjan alkuaineet, eli tämmöiset niin kuin tuttu ehkä tuo raadon, mutta myös sitten tuolta naapurimaasta tuo polonium, niin niitäkin on siellä hajoamissarjan myötä, niitä muita alkuaineita, niin ne on sitten paljon enemmän säteileviä ja sitten sen säteilyn kautta tulee niitä semmoisia niin kuin satunnaisia vaurioita geeneihin taikka DNAhan ja sitten sieltä voi se syöpä tulla sitten. Tai sitten jos tulee niin iso säteilyannos, se on enemmänkin sitten sitä, että pitää siihen tehdä sitä poloniumia laittaa niin kuin jollekin Putinin vastustajalle tehtiin. Mutta niin kuin tässä ehkä nousee se, mitä me niin kuin ajamme takaa, niin tämä ehkä kiteytyy tähän Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen määritelmään myös, pitää olla oikeus saada niin kuin olla niiden perustarpeiden äärellä ja ne pitää toteutua ja terveys ei saa olla uhattuna. Niin sitä tällä niin kuin, myös tällä infolla halutaan herättää, että teillä on myös oikeus tähän. Ja juuri tehty tämmöinen löytyy myös sitten toisaalta, että tämmöinen asia, että se parasta luonnostaan, niin se on myös ihan tutkittua tietoa, että lähiluonnolla on valtavan hyvä merkitys hyvinvoinnille. Ja tämmöinen niin kuin
planetaarinen terveys ja semmoinen niin kuin, One Health tai semmoinen niin kuin kaikkien terveys, niin maapallon kuin luonnon ja ihmisten terveys on niin kuin se tärkeä asia. Ja se on semmoinen trendi, jota niin kuin myös ihan valtiovallan puolesta viedään eteenpäin. Ja ehkä tässä nyt tämä terveydenhuollon ammattilaisen näkökulma, että kaikkien elämä on semmoista riskien hallintaa, että niin kuin, käytänkö voita vai margariinia vai käytänkö leikkeleitä vai niin kuin tavallaan ravitsemukseen liittyen ja elintapoihin, missä asun, miten elän. Osaan ei voi vaikuttaa, geenit on määrätty, mutta että suuren osaan voidaan vaikuttaa ja nimenomaan niin kuin tässä kohtaa myös meillä on oikeus vaatia meidän elinympäristön olevan terveellinen. Ja ympäristöaltisteet on sellaisia, niin kuin sanoin siellä kvartsin osalta, että niin kuin siellä sitä semmoista niin kuin pienintä annosta ei ole tiedossa, että se pienikin annos voi sairastuttaa, niin oikeastaan niiden altisteiden osalta me ei voida tietää, kuka on herkkä, kuka sairastuu, joten jos ajatellaan varovaisuusperiaatteella, niin minimoidaan riskit ja suojataan niitä herkimpiä, koska se voi olla sinä, se voi olla sinun läheinen, niin oikeastaan, että suojataan niin kuin kaikkia. Hyvä. Kiitos.